Laitela. Ismo Laitela. Isi täällä. Terve. Hei. Mitä poika? Niin, isin poika. Otto poika. Mitä helvetti? Höpö. Täällä mä oon kuule Mäntsälässä. Kapakas Mäntsälässä. Joo. Niinpä. Täytyy sanoa, että teillä noi systeemit pelaa, että kiitoksia vaan. Tuleeko sitä isona jääkiekkoilija? Kyllä. Kahvia. Aidiskouvia. Tallessa on. Ai luistimet haluat? Joo, sano äitille, kun mä tuun täältä, niin kyllä isi jostakin varastaa. Joo. Varastaa. Sulle luistimet ilman. Teillä noin palvelut pelaa monella just, tapaa. isä tulee illalla aamulla. Illalla kotiin. Sitä samaa.